Mulla on tämmönen Hakki 600 klapikone ja mä oon ostanut tämän 91 ja sillä on nyt jonkun verran sitten ihan omiksi tarpeeksi halottu näitä puita ja jonkun verran tietysti tehnyt keväällä kun sattuu jäämään yli, niin vähän sitten myyntiinkin, mutta enimmäkseen omia puita. Ja mä laitoin muutama vuosi sitten tämmöisen pikaliikeventtiilin siihen ja se nopeutti aika paljon halkaisua, että ihan tällä niin kuin klapia tekee tämmöiseksi niin kuin omiksi tarpeiksi ja pienimuotoisesti vähän niin kuin muillekin. Et siinä mielessä mun mielestä on aika hyvä, kun tuohon mahtuu aika iso puu tuohon kaukaloon, että jos niin kuin moottorisaalla tuulenkaatojakin pätkii, niin tuohon kaukaloon pystyy laittaa isonkin puu ja sen saa siinä sitten halki ja nostaa sitten uudestaan sitä tuohon halkasijaan ja halkoo sillä keinon, että kun nykyisissä koneissa taitaa olla niin pieni se kita, että sinne ei kovin iso puu mahu, että pitää olla se halkasija erikseen, mutta tällä on kyllä aika suuriakin tyviä jonkun verran halkassu, että mun mielestä tää on aika niin kuin kätevä peli tämmöiseen harrastuskäyttöön. Ja harrastemallia se on toi kuljetinkin, se on Kelfriin ja mä oon sitä sitten vähän fiksailu, niin kuin tuossa näkyy, että siinä on tommoset metalliset noi tartunnat, kun se ei oikein toi muovinen siinä kestänyt eikä tarttunut puut siihen mukaan, mutta nyt ne siinä tarttuu paremmin. Ja vähän joutunut vahvistamaan sitä sitten täältä alapäästä, kun se on vähän heikonlaisia nuo hitsaukset ja on tainnut vahvistaa sitä vähän tuosta keskeltäkin. Mutta on se nyt mulla jo kohta 10 vuotta tässä toiminut. Ja siinä mielessä hyvä, että näitä saa vielä näitä magneettiventtiileitä tai siis magneettikytkimiä, jos tuntuu siltä, että menee rikki, niin niitä löytyy kaupoista vielä tämmöisiä vehkeisiä. Ja mulla on tommonen Valtra 700, millä pyöritän, niin siinä on kuitenkin sen verran sitten se öljyn tuotto, että toi halkasijakin on sitä voimaa siinä jonkun verran ja nopeutta.